Nyt on kuvaus. Ei se klappit juttu jäi. Nonni. Okei. Vähän tänne päin vielä. Niin aloitetaan tänne, minä pysyn. Hyvää päivää kaikille. Päivää. Ja täällä taas koekeittiö alkaa käynnistyä. Ja meillä on nyt semmonen vastainen ruoka, johon käytetään tämmöstä spelttipuislia. Näitä on eri merkkisiä ja eri nimisiä. Ja tämä on siitä helppo, että tätä ei tarvitse esikeittää, vaan tämä saa laittaa suoraan tuonne. Eli voideltuun vuokkaan. Voideltuun vuokkaan. Eli me voidaan laittaa se vaikka heti. Siinä ei ole sääntöjä, että mihin aikaan se pitää laittaa. Ja tämä voidaan laittaa suoraan. Eli meillä on laatikkoruokaa ilmeisesti tullut. Laatikkoruokaa on tulossa. Hyvä. Ja puu-uunissa. No niin. Puuhella uunissa. Eli tämä laitetaan tänne. Ihan kuivana. Tuo toinen kamera tuossa. Ja sitten nyt on tarkoitus tehdä tuonne semmonen kastike mukaan. Eli siihen tulee sipulia, suippopaprikaa, basilikaa on vielä pakkasessa, paprikajauhetta, mutta mä en tiedä onko meillä sitä. Välttämättä sitä ei tarvitse. Me tehdään vähän oman tämmöisen. Oma tehdään, joo. Oman tyylin mukaan, että välttämättä ei kaikkia aineksia tarvita. Sitten on mustapippuria, suolaa, tomaattimurskaa. Sitä meillä on täällä ja nämä on tehty sitten omasta tomaatista. Omasta tomaatista tehty nämä. Siinä on sipulia, omia sipuleita, itse kasvatettuja. Ja sitten suippopaprikaa, joka on myös kasvatettu itse. Sitten siihen tarvitaan sitruunan mehua, jota on täällä valmiiksi puristettuna. Vettä ja kermaa. Ja ei kai siinä. Ja jauheliha. Niin, jauheliha. Tässä ohjeessa ei ollut jauhelihaa, mutta niin se on meillä. Me laitetaan, me tykätään siitä, että jauhelihaa on tuolla mukana. Se on paikalliselta tuottajalta. Niin on. Ja juustoraastetta. Sehän meillä. Mullekin löytyy töitä raastaa juustoa. Joo. Hyvä. Ja sitten otappa se sulatejuusto se siinä ovesta. Niin, joo, meidän piti sitä kokeilla. Kokeillaan sitä myös tuonne. Eli mä voin täällä sivupöydällä nyt Joo. tämän, niin saat se loistaa siinä esiin. Mä otan saanko mä tehdä tähän sitä raastetta? Saat tehdä, joo. Mä ajattelin, jos sä oot varannut tämän johonkin. Eikö, niin mä panin lautaselle nuo paprikat. Nyt laitetaan öljyä. Niinpä meillä on raastin takatuulla jonkin. Tuolla ylhäällä on sitten se parempi rasti. No niin. Se on ylimmäisessä hyllyssä. Nyt mä lorautan tänne öljyä. Hieman. Meillä on vielä tämmöisessä pulloissa, kun meillä on vielä nuo pullot vielä pesemättä. Mihin nää tulee tämä öljy. Sitten mun pitää nyt katsoa missä järjestyksessä. Sipulit tietenkin ensin kuulotetaan. Sitten lisätään paprikaa ja sitten viimeisenä tuo tomaattimurska.
Eli mä nyt menen tänne hellan ääreen. Tästä tämä on mukava tämä puuhella, kun tässä tulee lämpö samalla. Sitten kun mä ruukaan tiskata aika paljon käsiin, samalla lämpiää vesi ja sitten puu tuolla uunissa pystyy tekemään tuolla. Nyt mä laitan nuo sipulit tuonne. Näitä ei paisteta näitä sipuleita, vaan nämä kuulotetaan. Ja sittenhän tämä on mielenkiintoista tämä, että vaikka ohjeista katsoo mitä siihen tulee, niin itse voi säveltää. Sitten pannaan paprika. Tuleepa hyvää tuoksu tuosta sipulista. Ja sitten laitetaan tämä tomaattimurska. Tuossa oli 500 grammaa, mutta niin, se nyt ei kauas heitä tuo, mikä tuossa meillä on, että siinä on semmoinen 400 grammaa. Vähän jäinen tuo tomaatti, mutta niin se siihen kyllä sullaa. Sitten mä käyn hakemassa basilikaa muistaakseni, siihen tuli mausteeksi. Ja sitruuna. Joo. Sitruuna laitetaan sinne ja sitten mä käyn hakemaan sitä basilikaa tuolta pakkasesta. Meillä on täällä tuoretta basilikaa. Mä oon ottanut viime vuonna jo tämän talteen. Niin mä tätä ripottelen kans tuonne. Mä ensin tuon. Sitruuna sinne meni nytten. Sitten pannaan basilikaa sinne pääsee. Nämä on aika isoja nämä basilikan lehet, että tätä ei paljon tarvitse laittaa. Sitten neljästä 5 desilitraa vettä. Tuon verran vettä ja tämä on melko nopea tehdä, että tässä ei oikeastaan tarvitse tehdä tämän kastikkeen. Sitten se kerma vielä. Kerma laitetaan viimeisenä. Mä tuossa mietin, että laitetaanko me tuota koskenlaskijajuustoa niin justi.
Hyvä. Mä oon sekoittanut sen tänne juustoraasteen sekaan tällaisen pienenä nokareina. Okei, hieno homma. Yritin olla oma-aloitteinen. Ja... Hyvä. Eli tässä oli puoli pakettia sulatejuustoa. Eli noin 100 grammaa, ehkä vähän yli. Ja juustoraastetta oli joku 50 grammaa vähän päälle ehkä. Musta pippuria. Sitten suolaa. Täällä on niin vähän tätä suolaa. Meillä on täyspussi kyllä tuolla suolaa. Sitten meillä on tämmönen vehe. Käännä nyt se merkki siitä näkyviin. Bossin pippurimylly. Suolaa. Tämä on kyllä kätevä. Joo, hauska veko. Oho. Vielä hetki annetaan sen kiehua tuossa ja vois pippuria laittaa vähän enemmän, kun siinä on nui. Kerma sitten viimeisenä, kun annetaan sen vähän aikaa kiehahtaa. Eli siellä on sipuli, paprika, sitten on sitruunamehua, mustapippuria ja suolaa ja basilikaa. Viimeisenä laitetaan tuo kerma. Ja tomaattimurskakin oli siellä. Niin, tomaattimurskakin on, joo kyllä. Mä panin isomman, mitä meitä löytyy tuolta, niin sitä tomaattimurskaa. Noin meni. 2 desiä kermaa. Kerma ja voi on semmonen, jotka antaa hyvän maun, mutta mä nyt kuulotin nuo sipulit öljyssä, oliiviöljyssä. Nyt sitten tuo saus saa vähän aikaa tuossa ässehtiä. Sitten iso paistinpannu. Meillä käytetään, tai minä tykkään käyttää noita palurautapannuja. Meillä ei oikein tykätä näistä. Muista pannuista. Palurautapannu on siinä mielessä, että jos ei ole oppinut käyttämään sitä, niin siinä menee vähän aikaa ennen kuin sen oppii käyttämään. Ja heti paistamisen jälkeen se kannattaa pestä kuumalla veellä ja sen jälkeen voilla voida. Meillä tehdään kyllä paljon palurautapannulla näitä ruokia. No, munakokkeli saattaa ehkä olla ainoa, jota ei tai munaruoka. Joo, sen saa kyllä kaapia sieltä irti sitä aika hyvin. Ja tää on suoraan, kun tää on karjatilalta haettu tämä. Niin tämä on aivan erilaista tämä jauheliha, mitä kaupassa saa myydään tällä hetkellä. Se on kaikista paras. Mä en pannu tänne kuin pikkusen voita, kun tässä on sen verran. Ja kun niin huomaa, että sieltä ei irtoa nestettä tuolta jauhelihasta,
niin kuin kaupan jauheliha. Siellä on monta senttiä nestettä pohjalla. Niin on. Mutta tässä ei, koska tähän ei ole lisätty yhtään mitään. Jos ne jotakin tulee, se on rasvaa. Niin. Sitten mä suunnittelin tuossa, että niin, nyt kun mä saan tämän jauhelihan paistettua, niin laitetaan kun ne tällii vähän sekoitetaan sekkaan juustoraastetta ja päälle laitetaan sitten lopu. Tämä on tosiaan niin tämä ei tartu tänne pannuun, vaikka ei ole kuin pikkusen voita tuolla pannun pohjalla. Sitten uunin lämpötila on 200 astetta ja puolisen tuntia. Laitatko sä suolaa siihen jauhelihaan? Mä laitan suolaa jonkun verran tähän jauhelihaan, vaikka se tuossa kastikkeen tuli suolaa, mutta tähänkin se on pakko laittaa, kun se muuten ei niin. Se ei maistu siellä. Se ei maistu. Nyt mä laitan sitä suolaa vähän sen tuohon. Ja tuossa yleensä noissa ohjeissa on semmoiset ohjeet, että niin siinä käytetään hyvin vähän suolaa. Niin meilläkö tämä suola on semmoista, että niin tää on terveellisempää kuin kaupan suola. Tätä joutuu ehkä panneen hivenen enäämpi tätä suolaa kuin tämä kaupan suola. No niin, se saa olla nyt siinä. Sitten mäpä katon tuolta. Pannaanpa vähän sen tätä juustoraastetta tänne. Mä vähän sekoitan tänne sisälle tämän juustoraasteen ja koskenlaskia. Me kokeillaan nyt tätä koskenlaskia juustoa myös tähän ruokaan. Siinä ei ohjeessa ollut sitä. Nyt sitten mä laitan tää on melko raskas tämä pannu, kun tää on niin iso. Laitan ensin tämän jauhelihan tänne sekkaan. Ja tosiaan niin tuossa ohjeessa on, että näitä ei tarvitse esikypsentää. Siksi se on tuon 4-5 desilitraa nestettä tuonne sekkaan. Että niin, se kypsyy tuolla uunissa. Kun on nyt otettava tuo uuni kiinni. Tämä on tosiaan tämä iso paistinpannu, niin tää on ainakin meikäläisille raskas, että niin ja hyvin tätä on oppinut käyttää. Ja tuossa ei tosiaan ole vettä, siinä on voita ja tästä lihasta lähtenyt rasvaa tuo mitä tuossa on. Noin ikkäästi. Sitten mä sievästi koitan sekoittaa tämän tänne. Se on tämä uunivuoka tosiaan pitää voidella ja ne tosiaan itsestään sitten turpuaa tuolla nesteessä nämä.
Sitten laitetaan tämä kastike. Ja kerma antaa todellakin hyvän maun ruoalle. Sievästi sekoitellaan. Ja uunista riippuen semmonen puolisen tuntia. Nyt loput tänne päälle. Kun ei aina vihti syödä kotturuokaa, niin vaikka se hyvää onkin, niin välillä tehdään tämmöistä erilaista. Ja me tehdään yleensä tämmönen iso vuoka, niin tästä on 8 päivää ruokaa. Ei kai siinäkö pannaan tämä kansi päälle ja uuniin. Silloin vissiin uuni on hyvät lämmöt. Sinne se mennä sujahti. Välillä pitää kahtua, jos joutuuko sekoittaa. Niin ja kääntämään kun... Niin. Laita kiinni vaan. On tuossa tommonen jonkinnäköinen lämpömittariksi. Että tämmönen pieni pikaruoka. Itse tehty. Ja meillä käytetään spelttijuttuja. Jauhoja varsinkin käyttää hyvin paljon. Koska nuo valkoiset vehnäjauhot kaupassa ei houkuttele. Niinpä. Ei todellakaan. Ja niin kannattaa niinku kokeilla. Ja tuo speltti, kun se on luomua, niin se on todellakin niin. Ja se on oma, se on perheyritys. Mä luulen, että niillä on varmasti se takaraivossa, että se pitää tehdä ihan oikeasti. Kyllä. Että siinä ei parane fuskata, koska jos fuskaa, niin siinä sitten niin asiakkaat lähtee. Kyllä. Mutta nyt kun me odotellaan sitten puoli tuntia ja... Puolisen tuntia odotellaan ja... Ehkä menee varmaan vähän yli. Saattaa mennä vähän ylikin. Sen ei alkaaressa olisi ollut tuo mittari. Niin... Joo, eikä se tarvitse ihan 200. Mä oon huomannut, että puuunissa ei tarvitse olla ihan 200. Se on vähän eri lämpötila eri kohdissakin sieltä. Sen niin on. Käännellä. Mutta... Katsotaan. Noin puolen tunnin. Katsotaan puolen tunnin päästä, minkälaista ruokaa me saadaan. No niin, nyt on H-hetki käsillä. Onko hyvä vai huono? Mennään katsomaan. Hienosti putrua. En polta käsiä. En polta, kun mulla on paksut hanskat kädessä. Yksi asia, minkä minä tein tässä, että kun laittaa tomaattimurskaa, jos se on itse tehtyä tomaattimurskaa, kun laittaa, niin siinä on nestettä kuitenkin tulee, kun se on pakasteessa. Ja se kannattaa ottaa siihen nesteeseen huomioon, ettei pan liikaa nestettä. Niin. Mutta onko se väliä vaikka sinne... Ei se haittaa mitään, että vaikka siinä vähän on nestettä. Mutta... Helpompi oksentaa. Niin. No se. Mutta katsotaanpa nyt sitten, kun olemme maistaneet. Niin. Sen näkee sitten kyllä varmasti syötyä tulla.
Joo, kyllä sitä nälkänsä syö vaikka pikkukiviä. Joo. Että semmonen laatikko-uuni. Uunissa on tehty laatikko. Niin. Ja me talven aikana paljon tehdään ruokaa uunissa. Ja vähempi käytetään talven aikana sähköhellaa. Ja Näinpä. Tuossa tuo hoituu lämmitys ja ruoan laitto samalla uunilla. niin on, kyllä. Mutta ei kai siinä sen kummempaa mitään. Bon appetit. Kiitoksia. Ruvetaan syömään, kun se nyt siitä vähän jäähtyy. Joo, kyllä. Se pitää antaa jonkun aikaa jäähtyä. Se on liian kuumaa syötäväksi. Muistakaa peukuttaa ja tilata kanava ja kommentoida ja niin poispäin. Joo, kommentit olisi mukavia, että mitä mieltä te ootte näistä asioista. Mitä me tehdään täällä. Niin. Aivan mahtavaa olisi palaute kyllä. Ei kai siinä. Moikka! Moi moi!